kilpailusta omalta osaltaan. Valmistautuu Kasperi Hietala. Tanko valmis? Ja Arturillahan niitä saavutuksia on. Klassisen penkkipunneruksen SM-kultakin tuli tuossa 25 ja pyörätuolikehon rakennuksessa on tullut EM-hopeaa ja EM-pronssia. Joo, tulee. Ja siinä hyvä aloitus. 3 valkoista sieltä syttyy. Tanko valmis. Ole hyvä, Arturi. No niin, huolella kiinni sinne. Kaikki peli nytte. No, olkapäät on kunnossa, nyt mennään. Täysillä. Paina. Ja hyväksytty nosto, hyvä. Se oli hieno nosto kaiken kaikkiaan. Siinä tehtiin ja Tanko on valmis. Se olisi nyt tarttu tosi paikka ja 140. Ei nyt sit Arturille vähän kannustusta sieltä. Meillä on omia täällä paikalla ja tiedetään kuinka paljon Arturi on tähän satsannut näihin kilpailuihin. Ei muuta kuin kättä yhteen vaan ja ääntä pönttöön nyt. Kasperi Hietala, valmistaudu. Täysillä. Ja sieltä tulee, liikkuu, hyvä. Yes, se on siinä. Hyvä, Arturi.